Arkkelailu omat arkkelajat nyt tuolla kyseisellä Toyota BB:llä. Ja mä eilen Instagramiin heitin kuvan, että se voisi olla kaupan. Ja siitä olikin sitten muutama tunnin sisään kaupat tehty. Elikkä siitä on sovittu, asiakas tulee sitten torstaina juna-asemalle ja mä haen sen tänne. Ja mä käyn tänään katsastamassa ton auton, että saadaan siihen vielä sitten tuore leima. Ajatushan ei ollut tätä niinku oikeastaan myydä. Tuli vaihos yksi nelivetomaasturi ja me käytiin Inkan kanssa kokeilemassa. Molemmat tykättiin tosi paljon. Japskeuta tosiaan kyseessä. Voidaan tsekata se tossa myöhemmin. Se me aiotaan ostaa meidän talouteen. Elikkä tää BB lähtee ja sitten se kyseinen maasturi tulee tilalle. Vilkastaan se sitten tuossa myöhemmin. Meen tänne katsastamaan ja käyn samalla asioilla sitten tuolla Vantaalla päin. Jos auto leimattu ja BB on tuore leima, saa sitten uusi omistaja päästellä taas vuoden menemään. Mä tulin nyt työpaikalle ja mä jatkamaan itse hommia. Tulikin vähän erilaisempi peli työn alle. Tuli tämmönen Maserati, teen siihen ajovalomuutosta. Ja sitten lähetän sen tästä takaisin asiakkaalle. Ei oo tullut aikaisemmin tämmöseen tehtyä. Tuli nyt tehtyä tähän yhteen umpioon ja parhaillaan sitä kasaan tässä. Silloin kun mä lähdin yritystä perustamaan, niin mulla oli visio siitä, että mä hommaan seinälle tämmösen Suomi-kartan. Mä yleensä otan tosiaan valokuvan ja lisään Instagramiin ja Facebookiin, kun mä oon myynyt auton. Meidän myynti Instagramin kautta näkyy sitten kaikki myydyt autot, mitkä on mennyt eteenpäin. Ja muutenkin sinne päivittelen mun tekemistä. Ainakin yritän. Sitten kun kuukausi ohi, mä tilaan kuvat ja ne kuvat mä laitan tänne seinälle ja mä vedän narulla ne sinne, mihin päin Suomeen se on mennyt. Täällä alhaalla tosiaan, kun mulla on täällä nurkassa tämmönen mesta, niin tänne seinälle mä tein tämmösen ja tänne mä jatkossa laitan ja täältä voisit käydä katsomassa, että minkälainen peli on mennyt minne päin Suomeen. Jos täältä ylhäältä otetaan tommonen krauni, niin tää krauni meni Iisalmeen. Ja tosta voi sitten katsoa, että mikä auto meni mihinkin. Sitten kun tää toinen kuukausi on ohi, niin sama homma, kaikki tän kyseisen kuukauden kuvat laitan tulemaan ja sitten jossain vaiheessa kun ne on saapunut, niin askartelen ne tänne seinään. Alkuviikosta laitoin tosiaan BB:stä kuvan tonne Instagramin puolelle, että se voisi olla myytävänä ja nyt asiakas haki tän auton. Erityisen iso kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Sinne se maa meni. Oli vähän suunnitelmia autolle, mutta tilanteet aina välillä muuttuu. Väsäsin tohon seinälle sitten noita vannekoukkuja. Saa sitten nätisti hienoja vanteja tohon seinälle. Ei oo sitten tossa pinossa ja eessä. Elikkä täällä on nää kyseiset Blitzin Technospeedit ylhäällä, mitkä mulla oli BB:n alla aikaisemmin. Siinä on noin, mitkä Chaseria tilasin. Ja nää on nää Workit, mitkä siinä on. Tän on pari tossa. Kaksi on alla. Nää todennäköisesti tulee myyntiin, mutta mun on ajatus, että mä tilaan Chaseria sitten ne mittatilausvanteet näillä näkymin. Mulla tulee kohta asiakas, mulla oli tossa toi neliveto BB, minkä mä ostin tähän omaa riviin. Eilen asiakas kävi katsomassa ja tänään se tulee sitten koeajamaan. Ja katsotaan saadaanko vaihtokaupat sitten aikaiseksi. Mä en tiedä, näytiks mä teille eilen sitä, mutta voidaan käydä vilkaseen. Eli tämmönen neliveto BB15, siinä on tommoset grafiikat laitettu kylkeen ja tosiaan tää eilen tuli tähän riviin ja asiakas kävi illalla katsomassa ja todennäköisesti ehkä menee kaupaksi. Ja sitten myyntirivi tuli myös tossa, tää eilen heiti julki 4,5 litranen V8 Nissan Simaa.
Se on oikein hyvillä varusteilla. Aika matala, 18 tuumaiset vanteet löytyy, 6 ulostulot ja joo, nyt on tavaraa ainakin rivissä melko paljon. Ja jos joku yksilö kiinnostelee, niin voi laittaa mulle viestiä. Katsotaan sitten tarkemmat kuviot autosuhteen. Nyt näitä ainakin on. Olikohan näitä nyt 23 kappaletta varastossa. 20-25 autoa oli tavoite saada varastoa tälle kuukaudelle. Aika hyvin tavoitteissa. Katsotaan, jos saadaan vielä vähän siitä kasvatettua sitten ensi kuun aikana. Tos nyt niinku työpäivä pullukas meni kaupaksi tuo kyseinen BB, toi sininen, mitä äsken vilkastiin tossa. Ja vaihdus tuli tommonen 180 koppainen 3,5 litranen V6 Crowni. Ja sitä sitten valmistella myyntiriviin asti huomenna. Mä ajelen tästä nyt kotiinpäin, vilkastaa sitten tuossa himassa toi kyseinen auto, mikä hommattiin nyt meidän talouteen. Ja mulla kun noi Toyotia on aika lailla niin koko ajan ollut, niin tää nyt poikkee sitten siltä linjalta. Elikkä ei ole Toyota kyseessä. Elikkä vaihos tuli tämmönen Mitsubishi Outlanderi Roadest malli, elikkä Japanin versio, ja tää on oikein semmonen ärhäkkään näköinen ulkopuolisesti, jos verrataan näihin Euroopassa oleviin tai näihin Suomi-malleihin. Tää on 2-litrasella bensakoneella ja CVT-askilla. Tässä nyt on tämmöset reijät, koska edellinen omistaja oli ottanut siitä sen peilin pois. Se on mulla kyydis, mä en oo vielä sitä laittanut sitä paikalleen. Mut katsotaan. Tää on kyllä oikee siisti. Tässä on tommonen aerosarja. Kokonaisuutena oikee tyylikäs ja toimiva peli. Ja Inka tykkää tästä myös tosi paljon ja mäkin itse asiassa tykkään. Ajomukavuus on tässä vähän eri luokkaa, mitä sitten BB:llä tottunut ajelemaan. Ja onhan mulla sitten harrastepelit erikseen. Ja mun mielestä tää käyttöautona näyttää oikee tyylikkäältä. Voitte heittää kommenttia mielipidettä, että miltä näyttää teidän silmiin. Sisältähän tää on tämmöisellä tummalla kuosilla ja meillä on nyt lasteistuimet täällä paikallaan ja tää on 7 paikkainen. Täältä kun nyt vilkastaa, niin tuolta nousee vielä 2 istuinta. Ei siis tarvita penkkiriviä siihen taakse ollenkaan ja tää on tämmönen. Ei olla vielä sisältä putsattu, imuroitu, ei mitään. Tää on vaan nyt muutama päivä ollut meillä ajossa ja testissä ja nyt kun BB sai eteenpäin, niin otetaan tää nyt meille sitten, tai no ostetaan. Joo, semmonen peli nyt sitten meillä taloudessa. Tänään on sunnuntai-ilta. Tuli luovuttamaan yhden auton ja samalla otin asiakkaalta auton välitysmyyntiin ja tuli tommonen ahdettu Altoworksi myyntirivi. Ja mulla onkin nyt aika lailla niin kuin toinen kuukausi takana. Tänään on 1.10. 2 kuukautta on oma liike ollut avattuna. 33 autoa saanut kaupattu eteenpäin. Mun mielestä tosi kiva lukema. Kiva, että on asiakkaita ollut. Talve kohden nyt vähän hiljenevää päin varmasti. Huomasi ainakin, että tää kuukausi oli vähän hiljaisempi kuin edellinen kuukausi. Mut nyt on kalustoa, tavaraa on, autoja on vajaa 25 kappaletta myyntirivissä ja tupa on aika lailla täynnä. Tämmönen vähän laitetumpi Suzuki Altoworksi tuli nyt. Tää on ahdettu ja moni varmaan tietää myös, tää oli Amerikan Car Shows tänä vuonna. Siinä on oikein kiva teema autolla. Ja huomenna rupean sitten tätä valmistelemaan myyntiriviin. Joku, joka tämmöstä haluaisi, niin tässä vielä ois. Sitten tuli tämmönen 7 paikkana Toyota Wissi. Tää on tosi magea aerosarjalla, tosi hyvässä kunnossa ja tilaa kaipaavalle oikein ideaali peli. Tommonen 7 paikkana 2-litrasella bensakoneella. Mut joo, ei sen enempää. Kaikki autot löytyy aika lailla myynnistä, paitsi tää kyseinen, joka tuli just äsken. Mut ei mulla oikeastaan tähän hätää muuta. Mä kiitän erityisen paljon, kun jaksat katsoa taas videon loppuun asti. Laita kommentti, jos jäi jotain mielen päälle. Tykkää videosta, jos tykkäsit ja kanava tilauskaudesta pahittaisi. Me nähdään taas viikon päästä ja ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos ja moro!